No siis mun mielestä nämä on erittäin hienoja pelejä ja pääsee huippuäijien kanssa pelaa ja huippuäijien vastaan tietysti. Että ja aurinko paistaa, kun lähdet hallille ja onhan se mukava. Että mietit jossain Moskovassa marraskuussa, kun on ihan pimeitä, niin ei se aina maistu, mutta siis nämä pelit on aivan loistavia. Menee viikko varmaan siihen rentoutumiseen, että unohdetaan tämä kausi ja sitten aletaan pikkuhiljaa miettiä, että mitä tehdään ensi vuonna ja sitten aletaan taas treenaamaan jossain vaiheessa. No siis kaveritten kanssa mennään varmaan saunoon. Käydään ehkä yökerhoissa, kun ei kauden aikana ehdi niin kuin pyörii. Ei mitään siis perusjuttuja. Nähdään perhettä ja tuommoista. No kyllä se nyt pitäisi riittää, että tässä unohtaa niin kuin kaikki vanhat jutut ja aloittaa niin sanotusti puhtaalta pöydältä.